putkeen tuokaan nyt kohtaan, mutta en tiedä, otetaanko sieltä vaan parempi linja tuohon Montun pohjalle, missä Siggy Johnson jäi äsken. Ja otetaanko yhdellä pompulla. Hans Mäki! Ja siitä kaasulla pieni pelastus. Noin, nätisti. Tuo mies tietää, mitä tekee. Uskomattomasti. Ja siitä vaan kääntiin ja uusi pumppu. Kyllä siellä hehkut vielä toimii. Taitaa turvallisuussyistä jättää siihen. Kyllä. Ja isot kädet myöskin. Vielä Arne Johannesen jää itse jännittämään sinne, että mitä tekee Ole Graversen The Eagle-autolla. Pisteero todellakin ainoastaan 10 pistettä. Tuliko jo Johannesenille pisteet? 250 pistettä Johannesenille tuli, ja mikä on Graversenin vastaus? Jos Graversen saa 260 pistettä, hän on tasapisteissä, mutta ylitse kun menee, niin sen jälkeen hän on voittaja. Ja kyllä huomaatte, miten ja sama voltti. Ja tuosta ei muuten yritetä enää uudestaan. Siellä on nimittäin vehkeet katollaan siihen malliin, että ei tuosta ihan helposti pääse. Ja näillä näkymin, jos uskoisin, niin the winner of today is Arne Johannesen, but we just have to wait a while. Ja millään enää samoihin lukemiin. Ja tämä kilpailu kun päättyy, niin seuraava iso tapahtuma Suomessa on sitten formula, ei mitään formula, vaan Offroad Trial-kilpailu, stadion-kilpailu Hämeenlinnan. Paikalla siellä myöskin lapsille nähtävää, nimittäin radio-ohjattavat RC Offroad Trial-autot ajavat siellä omaa kisaa. Löytynoja antaa varmaan kaikkensa, nimittäin viimeinen pätkä tuolla laina-autolla tai laina ja laina. Pääseltä jonkinlaista vuokraakin maksetaan siitä hyvästä, että se runnotaan